selkeästi suurempi työnantaja kuin kunta, ja se on aika harvinaista Suomessa, että semmoinen paikkakunta löytyy, jos on suurempi työnantaja kuin kunta tai kaupunki. Ollaan vähän pikkujättiläinen täällä. Ja silloin kun Eurajoesta tuli Suomen sähköisin kunta, TVO sponsoroi Eurajoen keskustaa jouluvalot. Te olette todella bisnesmiehiä. Te olette kusettanut Eurajoen kuntaa, pystynyt neuvottelemaan niin hyvät sopimukset. Te pärjätte aina, te olette fiksuja. Mä en pärjää millään teidän kanssa. Ensimmäinen vaihe, kun me tänne tultiin, niin joku oli unohtanut saatana salaoja koko helvetin paskasta. Niitä ruvettiin sitten hakkaamaan sinne kiveen. Puilu on nyt ruvennut olla semmoinen tyyli, että sidotaan löysästi, kun tiedetään, että puretaan taas pois vähemmästä.